No niin, tervehdys hyvät katsojat. Olen Joensuussa ja minulla on kunnia tavata täällä Markku Pölönen. Tervetuloa Pölönen kiitos, tähän. Kiitos. Eli tämä on sinun kotikaupunkisi ja oletko syntynyt kenties täällä? No en, minä olen syntynyt Enossa, Enon kunnallisessa sairaalassa 1957 syksyllä. No milloin Joensuusta tuli sinun koti? No mä oon niinkin vanha, kun mä oon 57 syntynyt, niin kaupungissa käytiin korkeintaan kerran vuodessa, esimerkiksi markkinoilla. Ukin kanssa käytiin. Sitten uittoyhdistyksen aikaan käytiin täällä tappelemassa kaupunkilaisten kanssa, tukijätket ja semmoisia yhteyksiä oli. Ja sitten mä en ole asunut täällä. Vasta sen jälkeen sitten olin muualla muolimassa yli 20 vuotta, niin sitten muutin tänne. Aivan. Joo. No miten sä, kun kävit tietysti koulut ja näin, niin koska tuli se kipinä, että hei, ohjaajan työ on se, mikä kiinnostaa? No lapsena se varmasti oli, mä olin sitä meidän porukasta, meillähän ei ollut sähköjä, sähköt tuli kun mä olin 14. Naapurissa käytiin katsomassa, siellä oli polttomoottoriaggregaatti, niin käytiin katsomassa sitten telkkaria, niin mä olin se, johon noi elokuvat vahvimmin vaikutti, että mä saatoin jotakin esimerkiksi Skottin retkikunnan kohtaloa itkeä sitten niin kuin useammankin vuorokauden, että se oli se. Mutta sitten konkreettisestihan se elokuva tuli lähemmäksi ja se ajatus siitä, että sitä voi tehdä täälläkin, niin oli silloin, kun Veikko Kerttula kuvasi Simpaatteja elokuvan siinä ihan siitä järven toisella puolella siitä meidän paikasta. Ja luokkakaveri Pekka Räty oli siinä pääosassa, niin silloin mä ajattelin, että jaha, juu. Sä oot ohjannut 9 pitkää elokuvaa ja näitä kaikkia yhdistää semmoinen tietty suomalaisuus ja semmoinen isänmaallisuus. Miten suhtautuisit semmoiseen ehdotukseen, jos sun pitäisikin ohjata joku aivan muu elokuva, esimerkiksi joku kauhuleffa, lähtisitkö tekemään semmoista? No se olisi ehkä just kauhuleffa, jota mä lähtisin tekemään, okay. Että onnistunut arvaus. Mä luulisin, että mä löytäisin siihen, koska mä oon... siis mulla on semmonen erikoinen, lapset oikein tykkää minusta, kun mä en pelkää kauhuelokuvissa, vaan minua naurattaa tietyt jutut. Ja sitten Star Warsissa mä tuppaan nukahtamaan, no, siinä ei voinut käsittää sitä juttua, mutta... Mutta se kauhuelokuva teknisesti kiinnostaa, että miten saadaan se kaikkein kauhein efekti. Ja mun mielestä se psykologinen kauhu on kaikkein parasta. Ja mä käsittelisin sitä kyllä sillä tavalla, kun lapsen aivan ensimmäinen suuri pelko on, että vanhemmat muuttuvat joksikin toiseksi. Ja sitähän on käytetty sitten Snatchers-elokuvassa, vai mikä se oli, jossa tulee avaruusolentoja, jotka ottavat ihmisen niin kuoren, mutta eivät sielua, ja joo, tiedätkö? Joo. Niin sellainen on minusta hyvä. Ja sitten ainoa elokuva, jossa on hieman värisyyttä, niin on toi Hohto. Ja siinäkinhän se on enemmän. Siinähän ei siinä nyt ole mitään sellaista niin kuin splatter-meininkiä hirveästi. Ei, se on vaan klassikko, että se on kaikki tietää niin, Hohdon suhteen. Kyllä. Et siinä on sellaista piinaavaa. Ja ihan hirveitä hetkiä, kun huomaa sen, että se äijä on kirjoittanut semmoisen tommosen yhtä lausetta. Se on niin taidokkaasti tehty, että monet muut elokuvat ja kaikki vähän ottaa sieltä osia ja näin. No se on niin. Jotain semmoista. No onhan se, ja sitten kun nyt esimerkiksi Citizen Kaneista paljon puhutaan, miten legendaarinen elokuva on, niin se elokuva se on, niin aika monille, jotka näkee sen ensimmäisen kerran, niin ne ajattelee, että oho, onpas tämä kliseinen elokuva. Ei se ole kliseinen, kaikki muut vaan on matkineet sitä sen jälkeen, kun se on tehty. Näinhän se on. Mä oon kans sitä mieltä, kun on elokuva on niin kuin, se ylittää tietyn kynnyksen, niin se jää niin kuin elämään. Joo. Vaikka se olisi kuinka vanha, niin kyllä. Vähän niin kuin musiikissa. Hyvää musiikkia, niin se aika ei niin kuin sillä huonona sitä. Kyllä, ja sitten aika monet semmoiset elokuvat ei ole varsinaisia suurtuotantoja. Joku andalusialainen koira esimerkiksi, joka on silloin varmaan tehty halvimmalla mahdollisella tavalla, niin se elää niin kuin tietyissä elokuvapiirien muistoissa legendana varmaan seuraavallakin vuosituhannella. Tämä Bunuelin. Niin, kyllä. Eli
Indie-elokuva on mun mielestä elokuvaa parhaimmillaan. Mulla on oikeastaan semmoinen, että elokuva paras mitta on se 90 minuuttia. Jos ei saa siinä kerrottua tarinaa, niin täytyy olla ainoa, joka saa luvan, niin on varmaan toi 7 samuraita, joka on 2 tuntia 45 minuuttia pitkä, eikä tunnu yhtään niin pitkältä. Ei niin. Mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä. Indie-elokuvat. Jos sä teet esimerkiksi Hollywoodissa, siellä on niin monta päättäjää siinä, että se ohjaaja ei pysty sitä näkemystään tuomaan ihan se on jotenkin niin kuin aivan pöyristyttävää. Siis sanotaanko, jos nyt elokuvaohjaaja on jonkunlainen taiteilija, niin jos joku ulkopuolinen puuttuu siihen sen työhön ratkaisevasti sillä tavalla, niin se on ihan sama, niin kuin jos sä olisit huippuviulisti, niin tulee joku ulkopuolinen törttö ja antaa sulle tuuban. Soita tällä, tästäkin lähtee ääniä. Niinpä. Mä oon nyt aloittamassa eläkkeellä semmoista projektia, jossa meillä on elokuvilla on tuotanto, tai siis budjettikatto. Elokuvaa ei saa, en ole vielä päättänyt, onko se 300 000 vai 500 000. Et silloin budjettikatto ja enempää siihen rahaa käytetään, vaikka sitä olisi heinähäkillinen, niin ei käytetä. Okei. Ja sitten se tarina on se, mihin sitä rahaa siinä pistetään. Et maksetaan enemmän kuin nämä huipputuotannot maksaa käsikirjoittajille. Kirjoitat käsikirjoitusta, niin itkeeksä omille teksteille? Koskettaako ne niin syvältä? Mitenhän mä nyt... Joo. Se on hyvä merkki, että se koskettaa. Semmoset yleensä tulee jotenkin niinku annettuina jotkut semmoset niinku... En mä sille tekstille niinkään, vaan kun se tulee se niinku kuva tai visio siitä, että mä pystyn kuvittelemaan sen tunteen sinne, miltä niistä ihmisistä tuntuu. Vuodelta 1993 oli sun ensimmäinen pitkä elokuva, Onnen maa. Kerro siitä, millaisilla fiiliksillä pääsit tekemään tällaista pitkää elokuvaa. Hattu päästä niille, jotka antoi sen mahdollisuuden. Se on itse asiassa varmaankin se suurin syyllinen oli Kari Kyrönseppä, joka oli se kaveri, joka otti minun aivan ensimmäisen lyhyt elokuvan. Tai siis lyhyt elokuvan, joka oli komedia, joka kertoi itsemurhasta, niin otti juuri aloittaneen MTV:n elokuvalistalle ja se nähtiin se televisiosta. Ja hän oli sitten myös kai sen idean isä, että TV-kanavat ja Suomen elokuvasäätiö yhdessä järjestävät semmoisen sparrausrinkin projektin, jossa 3 potentiaalille pitkän elokuvan ohjaajalle annetaan tietty apuraha ja se saa tehdä sillä elokuvan ihan mistä aiheesta hyvänsä. Ja mä olin tätä elokuvaa, se oli mulle niin helppo, jotenkin luontainen, koska mä olin jo 10 vuotta haaveillut tekeväni tangosta elokuvan. Ja mä olin muun muassa vaivannut M.A. Nummista pitkillä puheluilla. Hän oli minun mielestä auktoriteetti, koska hän tuli Unto Monosta tehnyt hienon kuunnelman, niin Emma kertoi myöhemmin, että hän kyllä muistaa sieltä 80-luvun alusta semmoisen kaverin, jonka puhelut oli niin pitkiä, se oli kovaa puhumaan se poika, niin hän pisti aina puhelimen luurin sille hiljaa siihen paikalle ja kävi syömässä ja tuli takaisin, niin se puhe vaan jatkui siellä. Mutta että se oli sillä tavalla onnenkantamoinen, koska mä olin ihan vaihtamassa alaa, koska mä en saanut läpi mitään säätiössä ja näin poispäin, niin ajattelin ruveta yrttiviljelijäksi tai täyspäiväiseksi tukkijätkäksi, että se oli se.
Kaksoksen tie. Se onkin mielenkiintoinen. Se on niin kuin yhdellä otolla otettu pitkään. Ja miten päädyitte tämmöiseen kerrontaan? No itse asiassa se oli vähän sellainen, että kun mulla on joku vuosikausia keräillyt kaiken näköistä pientä vitsiä ja muuta semmoista, mulla on niinku muistiinpanoja näin. Mä oon aina kehunut, että se on semmoinen elokuva, jonka käsikirjoituksen mä kirjoitin yhdessä viikonlopussa. Ja niin. Se niinku oikeastaan pitää paikkansa, että mä järjestelin ne kaiken materiaalin, mitä mä olin kerännyt. Niillä ei ollut mitään elokuvan muotoa koskaan, vaan oli semmoisia sattumuksia ja ihmisten puheita ja jotakin sananpätkiä, joita ei ollut tullut käytettyä missään ja näin. Ja sitten tietysti silloin oli tämä Lars von Trierin Dogma-elokuva. Siitä paljon puhuttiin, että onko siinä mitään järkeä tehdä sitä sillä tavalla, että ei niin kuin varsinaisesti, että kaikki mikä tallentuu kuvauspaikalle, niin se käytetään, mutta mitään muuta ei käytetä ja ei lavasteta, ei puvusteta, ei tehdä mitään niin kuin ylimääräistä, joka on niin kuin eräällä tavalla siisti, mutta myöskin vähän idioottimainen sääntö, koska se siitä tulee kahle helposti. Joo, tässä on vuosia, kun mä oon nähnyt sen, mutta että kyllä jäi semmoinen muistikuva, että aika hyvin se soli. Kyllä, se on. Ja sitten noi Innasen veljekset, Heikki ja Jari, jotka huolehti siitä kenttääänityksestä ja sitten myöhemmin, ne toki teki kaikkensa, että se äänihän, se ei ole mikään hauska vitsi, jos ääni on huono. Se ei toimi yhtään. Niin kun kuuntelee sitä niiden työtä, koska siinä mentiin koko ajan sitä kylätietä, siinä oli kymmenkunta ihmistä, käveli sukkasillaan siellä kameran takana ja näin. Ja kaikki äänet tehtiin siinä, esimerkiksi Anja Pohjolan ääni, joka kuuluu päähenkilön päästä, Puntti Valtosen päästä, niin tehtiin niin, että Anja Pohjola käveli vieressä ja puhui mikrofoniin ne ajatusäänet ja siihen vaan sitten kenttämikserillä lisättiin pieni kaiku ja tuli tehty aivan niin, siinä niinku... Niin, että äänityötkin tehtiin. Ääni tehtiin livenä. Se on saavutus. Joo. Elokuvaa harjoiteltiin 11 päivää ja kuvattiin päivä. Millaisen vastaanoton se sai? 20 000 katsojaa sai kyllä. Että... Mutta on se levinnyt kyllä tonne... Siitä on tullut kulttielokuva. Niin, joo, eräänlainen. Joo, mä oon saanut postia, että on semmosia, tai silloin lähempänä sitä, kun se julkaistiin sitten DVD:nä, niin semmosia porukoita, jotka niin kuin nauraa hohot sille, joko siinä, kun otettiin pohjia ennen kuin lähdettiin ravintolaan, tai sitten aamuyöstä, kun syötiin pizzaa ja muuta, niin katsottiin sitä ja laulettiin niitä. Se on semmoinen sing-along-leffa, että ihmiset lauloi niitä mukana niitä. No se on hyvä, biisejä. Että jollain tavalla. No kyllä se on minusta, kyllä se on minun niin ruma ja rakas lapsi, että mullahan on siis näitä lempparielokuvia, on siis tietysti se Onnenmaa ja sitten on Koirakynnen leikkaaja ja sitten Emmauksen tiellä ja kyllä tuo Oma maa on, koska sehän nyt on, se oli ihme. Sitä ennen oli, voiko sanoa, että oli semmoinen aikamoinen tiputus. Joo. Ja jotenkin niin kuin ehkä ei silloin tullut mieleen, mutta just oikea paikka, kun sai kunnolla turpaansa. Että, ja sitä tuli kyllä. Niin, sulla meni kaikki meni pieleen silloin. Se meni ihan kaikki pieleen, mutta siis jotenkin tarkoitus oli hyvä. Tarkoitus oli hetkeksi riistäytyä irti niistä justiin näistä omista kehyksistä, missä on, että aina osittainhan Emmauksen tiekin oli sitä, vaikka siinä oli sen samat teemat, että maaseutu ja maalta pakoo ja kaikki tämmöiset, mutta tehdä puhtaasti elokuvana toimiva elokuva ilman kansallisia erikoispiirteitä. Juuri näin, että kommentteja tulee sieltä. Kommenttia tulee. Niin että ei tämä niinku hirveästi poikkea semmoisen urheilijan tarinasta, tämä tämmöinen elokuvaohjaajan tarina, että se kisakunto on milloin mikäkin. Ja tässä tapauksessa se tarkoittaa myös fyysistä kuntoa, koska pitää olla fyysisesti kunnossa 15-tuntisia työpäiviä. Mutta sitten tuo, missä kunnossa on henkisesti, että pitää olla niinku huippukunnossa. Ja se ei aina satu se taiminki siinä, että mä olin kyllä aika huonossa kunnossa. Silloin oli tehty sitä TV-sarjaa, oli tehty jo
yksi kausi siinä ja sitten oli vaan juhannus välissä ja sitten pitkä elokuvan kimppuun. Ja kaikki meni. Mä muistan vaan, että olisikohan nyt 8 ihmisen ihmissuhteet meni silloin juhannuksena ja koko muukin porukka oli ihan niin kuin joku kirottu asia siinä. Lääkityksellä, unilääkkeitä, kaikkea, että saa nukuttua. Välillä piti käydä asuntovaunun takana itkemässä, että kaikki on niin kuin, se oli todella kovaa. Nämä elokuvahankkeet, kylähankkeet, nekin peruuntui. Kaikki meni siinä jotenkin, kaikki sulassa sovussa murtu samanaikaisesti. Joo, siinä meni kaikki. Siinä meni talot ja tavarat ja avioliitot ja kaikki semmoset. Mutta siis tärkeetä on, että ei voi syyttää ketään muuta kuin itseään. Ehkä pikkusen Yleisradiota, joka ajoi tavallaan alas sen sarjan. Ja sittenhän siinä kävi se juttuhan se viimeistään lopetti, kun ne lakkasi tilaamasta ulkopuolista tuotteilta yhtään mitään. Niin se on ollut monelle aika iso. Joo, se oli semmoinen. Mutta se jakso, se melkein 10 vuotta sitä. Mähän ohjasin sitten kaiken näköistä operaa ja teatteria ja kaiken näköistä. Kirjoitin paljon käsikirjoituksia ja muuta, mutta että se taiteilijan imago, se pelasti minut. Se häpeään se on, joka pistää sen suomalaisen miehen niin kuin kiipeämään kaulakiikkuun, kun kaikki menee. Se häpeä, että ei voi olla enää kavereiden kanssa kaveri, kun ei ole sitä rahaa. Niin. Ja mutta silloinhan se on ihan perseestä semmoinen, että jos kaikki kaverisuhteet on semmoisesta kiinni. Mä en huomannut, että olisi kukaan lähtenyt sen takia. Jotkut lähti tietysti, mutta eipä ollut niin turhia tappioita sillä rintamalla. Mutta itse tuli sellaiseksi, että ei halunnut liikkua missään, koska ei voinut osallistua niin kuin täyspainoisesti enää elämään sillä tavalla, että kun ei ollut varaa kuin kahvikuppiin ja tämmöistä näin. Mutta se taiteilijuus pelasti siinä mielessä, että kun taiteilijahan saa olla köyhä, keuhkotautinen ja kuppakin saa olla ja saa olla velkaa ja tämmöistä, että perinteitä on Mozartista lähtien Sibeliukseen. Jos positiivisesti ajattelee, niin siitä on aina tie ylöspäin. On, ja sen kyllä mä huomaan, mulla ei ole koskaan ollut semmoisia niin kuin itsetuhoisia ajatuksia. Mm. Mä äidiltä ehkä sen oppinut, kovinakin aikoina äiti aina sanoo, että kyllä se sieltä pilven takana se on se aurinko, mutta nyt näkyy jo reunoissa vähän hohdetta. Se on hyvä opetus. Se on hyvä koska opetus. Koska ihmisellä on aina ylä- ja alamäki, on, se kyllä. Kuuluu elämään. Niin se kuuluu elämään, se on kyllä, ja silloin kun mä asuin siellä entisen varaston lattialla, superlompatialla 1,5 vuotta, niin kun ei ollut asuntoa, niin 70 aamuna niin Liupingiltä tuli mulle runo. Aamulla kun mä heräsin siinä patjalta, niin mä kirjoitin sen siitä vaan ylös. Että ensimmäinen runo tuli matkalla tuolta Helsingistä Joensuun junassa. Mä torkahdin siinä, kun mä heräsin, niin mun päässäni oli tällainen runo, että kaislat kasvavat veneeni pohjan läpi, vasen polveni ei anna minun nukkua, kuuloistaa Shangyuin kapakan yllä. Koska saan lukea tätä runokirjaa sitten? No katsotaan. Se on ehkä tulossa 70 runoa, se on ehkä tulossa äänikirjana, mutta katsotaan. Orpo se on, ja yksinäinen, ja rikki ammuttu. Mutta pahaa se ei ole. Siis se oma maa on jotenkin niinku vieläkin tunnen sulle kyynelet silmiin. Mm. Siinä on jotain. Varmaan oli tää Paula Vesalan kanssa, kun teitte yhteistyötä. Siis, kun se on niinku vanha elokuva, mutta samalla niinku ihan uusi. Et siinä on jotain semmoista tavoitettu.
no, mielestä. No kyllä, joo. Jotenkin Frantzenin Pete sanoi samaa lähetti, että tota, miten tuore se on. Että siis se, se on niin kuin tuoreita juttuja, mutta ei, ei tänä aikana varmaan voi sanoa, mutta kyllä mulla oli kaksi niin hienoa muusaa, oli Paula ja sitten toi Oona Airola. Että se niiden taiteilijuus ja se niin kuin niiden persoonallinen lämpö ja kaikki tämmöiset, niin se oli todella, todella tärkeää siinä vaiheessa. Ja sitten miten paljon niiltä sai ammatillista apua ja tämmöistä näin. Ja sitten tietysti toi Konstan kanssa työskentelemme. Aivan. Se energia, mikä siinä kaverissa oli ja muuta, niin eihän mä voinut niin kuin, mä vaan tota, jostakin tuli niin helkkaristi energiaa ja voimaa, että mähän mennä puksutin kuin ennen vanhaan. Ja sitten tuota, kun oli harmaa parta ja vanha ukko istuu siellä ohjaajan tuolissa, niin kaikki nuoret ihmiset niin kuin kunnioitti hirveästi ja teki kaikki hommat kaksin verran paremmin. No meillä aika tietysti rientää, niin voisitko tähän loppupuolella kertoa yksi paras suomalainen elokuva, mikä olet nähnyt, ja sitten yksi ulkomaalainen, mikä tulisi niin kuin ensimmäisenä mieleen? Mä tiedän, että se on aika mahdoton kysymys, mutta jos niin kuin äkkiseltään nousisi joku. En mä nyt voi sitä Kassilan Mattia ohittaa tässä, koska oltiin niin kuin jopa, niin kuin voisi sanoa, kavereita tai ystäviä. Ja, niin. Komisario Palmun Erehdys on itse asiassa tavallaan niin kuin kansainvälisestikin niin kuin hieno leffa. Että se, mä näin sen Sodankylän elokuvafestareille ja siellä oli paljon ulkomaalaisia ihmisiä ja näin, ja ne oli aivan ihastuksissaan. Ja ulkomaisista elokuvista, voi. Mun pitää olla rehellinen tässä, koska mulla on kaksi kategoriaa, on ammatillinen ja henkilökohtainen. Ja yhdessä vaiheessa minulla oli lasteni kanssa sama tuota ykköselokuva, aivan ehdot, ja se on mulla edelleenkin. Se on Miyazakin Porco Rosso. Japanilaiset osaa tehdä. Osaa, siinä on, ne jotenkin niinku, mitä tässä tapahtuu, ja sitten tämähän on. Ja siinä on tota, Porco Rossossa on aivan valtavan ehjä epookin tuntu. Ja sitten siinä on todella semmoista niin kuin suurta suruakin ja haikeutta koko siinä, ja se hahmon ristiriitaisuus, mies joka on sodan takia muuttunut sijaksi. Jotenkin ja sitten tuota, ja se huumori mikä siellä tulee, joka on niin kuin todella raisua ja visuaalista. Musiikki. Kaikki. Täydellinen elokuva. Se on. Joo. Kyllä. Maailmassahan on paljon hyviä elokuvia, mutta eihän niitä voi sillä tavalla laittaa järjestykseen, mutta että mikä ponnahtaa sieltä. Joo, mulla oli tota, ensimmäinen haave oli tulla animaatioelokuvan tekijäksi. Eihän se vielä on mahdoton. Ehkäpä se nyt on, mutta, mutta ehkä just semmoinen, että sillä tavalla voi tehdä täydellisen elokuvan, koska sen voi tehdä yksin. Kerro vielä semmoista, mitä mä en ole saanut kysyä sulta. Onko semmoista, mitä on jäänyt hampaankoloon tai minkä sä haluaisit tuoda ilmi tässä haastattelussa? Minun ajatukset täyttää nyt tietysti tämä elokuva, tämä Hamsterit, joka on, josta mä voin vaan sanoa yhden semmoisen, että tässä on semmoisia merkkejä, että tuota Veikon joku henki on läsnä. Että mä en ole mitenkään uskonnollinen enkä mikään New Age-tyyppi, mutta silloin kun Marko Röör ehdotti, että tehtäisiin tästä elokuvaa, ja mä kaivoin sen romaanin esille ja rupesin lukemaan. Silloin mulla oli työhuone tuossa vähän Kirpputorin vieressä, niin mun pöydälle nousi hiiri. Ja sen kirja alkaa sillä, kun hamsteri juttelee hiirelle. Niin tota, mä ajattelin, että tämä on kyllä Veikon huumoria, että se on pakko olla. Se on se semmonen, se on taikaa. Eli puhut nyt tulevasta elokuvasta, joo, mitä on sulla alla. Hamsterit on ja sitten se seuraava sitten on, se on kyllä varmaankin, niin kuin, vois melkein sanoa sata varmaksi, se on viimeinen tämmöinen niin kuin, tälleen niin kuin, tuotantoyhtiöille ja tehty tavallaan kaupallinen elokuva. Ja seuraavaksi alkaa se indie-homma, että meillä on tota, ankarat lait, ettei se koskaan pääsisi sellaiseksi, että ihmiset menettäisivät siinä paljon rahaa ja että olisi ahdistusta siitä rahan käytöstä ja ahdistusta siitä, että joku tollo määräilee, miten elokuvaa tehdään.
se on niinku, että no, kaikki on niinku omissa käsissä ja on rentoa ja hauskaa. Jos ei tule elokuvaa, niin ei tehdä. Jos tulee, niin tehdään vaikka kuinka monta. Eikö sä ole aikaisemmin tehnytkin muutamia lyhyt elokuvia? No mä oon lyhyt elokuvia, sehän se on se ideaali, on se. Nää on vaan pitkiä lyhyt elokuvia, että voi olla, että tämä karkottaa jo etukäteen joitakin katsojia, mutta Ilta Andreen kanssa on semmoinen elokuva, joka on aika esimerkillinen. Siinä kaksi kaveria istuu ravintolapöydän ääressä ja keskustelee. Tai itse asiassa ei keskustele, vaan Andre puhuu. Ja se on niin täysveristä elokuva kuin ikinä. Että siinä istuu välillä niin kuin tuolin etureunalla ja jännittää, että miten tässä käy. Se on muuten totta, kun jotkut elokuvat, se on niin, se dialogi on niin hyvin kirjoitettu, että sä vaan katsot, vaikka joo, siinä ei sillänsä tapahdu. Niin, se muuttuu todeksi, se ihminen muuttuu todeksi. Sen. Juuri näin, että näissä elokuvissa, indie-elokuvissa, sen käsikirjoituksen täytyy olla aivan helkkarin hyvä. Mm. Se on niinku se juttu. Kyllä. Joo. No me jäämme odottamaan sitten näitä lyhyitä elokuvia. Kiitoksia. Koitamme toimittaa niitä teille. Ja kiitän, kun sinulle liikeni aikaa tällaiselle pienelle haastattelulle. Tämä oli ilo. Ja toivotan menestystä elokuvaurallasi. Kiitos paljon. Kiitos. Kiitoksia.